limit, kuvantaa me kaan. Tätä koko kylää niin iso rekkana on itkeä. Mä se teeluun tiivi, jonka ravintolassa tilas oli sitkeä. Että maksamatta, kun se tiivi on paska. Mutta ravintola kurni jatkaa mua tiellä. Olen täysin ja fillarilla makoin, voisin vaikka puriskentää. Niin kastella hiellä, kurvani kun oma kotiin talon pihaan. Se on lihaa, ne pystyy hallitsemaan humaani lihaan. Pelkkä rista, super bowlia, tsiikaan. Katolla on katsokas lautanen. Ja se kun koittaa vielä, niin mä ammun sen. Ilma kiväärillä, pippo silmillä, ettei vaan näkyis vertaa. Se on punaista ja kuvottavaa. Brittis mies mua pisti niin, et persa alko purottaa. Se käytti siihen hommaan jotain kuusen oksa. Nyt taitaa olla taas aikaa, liputtaa kunnolla. Kaikki on mukaan, hei hei! Kädet yhteen. Kaikki, näpustakaa takaa ja hieto sai alkaa. Liputtaa rimi, et liputtaa, ei saa lakuituttaa. On niin laiskaa paskaa, haltaa kuttamassa päin. Bueno, aquí podemos ver todas las bicis sin atar. Bienvenidos a Tanimi, bienvenidos al futuro. Aquí hay un avión metido. El club de aviación. El tractor flor. Coche barca.